Joo. Joo. Tässäpä on melko vitikkoa. Tämmöstä me niinku normaalistikin aika paljolti tehdään. Nyt se on helppo, kun saa vaan kaiken poistaa tästä, mutta melko paljon on puuta pienessä tilassa. Vähän joutuu nostelemaan tänne ylikin näitä, mutta joutuu pitää pellon puolelle. Tähän pellollekin tulee niitä härpäkkeitä, niin ei haittaa, vaikka vähän oksia tuohon tippuu. Ja jäähän tänne, jos katsoo metsää tuolla. Eli tästä niin varmaan 100 metriä tuonne päin, niin hakataan vielä, niin jäähän tuonne vähän. En mä ihan noita joka tikkua ala tietenkin keräämään. Eikä se varmaan asiakaskaan sitä halua. Joo. Tämmönen. Se monesti keväällä tämmösiä tonttihommia löytyy, niin näitä saa sitten napsutella. Tämä on vähän paha, kun mä keräilen tonne itelle haitaksi noita latvoja. Olisi tänne melkein nuokin tänne pellolle viskoon. Pakko oli kiertää tällä lailla, että aurinko paistaa vähän selän takkaa, kun ei nähdä nyt, tuolla on hirviänä kiviä tuolla puitten juurilla, kun tästä pellolta on keräilty niitä, niin. Eihän niitä nähnyt varoa ollenkaan. Nyt on sentään pieni mahdollisuus. Pieni mahdollisuus, että ne vois vaikka löytyäkin tuosta. Niin. Jännän tuntuinen tämä maa. Tuossa on pinta ihan semmonen pehmeä, mutta silti tänne ei painu. Ja ihan niinku se olisi jäässä tosta aivan. No nythän me vähän huonosti kyllä jäi nyt tuo toinen. Tää oikeastaan mä en edes tiennyt, että siellä oli toinen puu. Tätä vaikka tuonne ja otetaanpa ihan pakki. Jaksan noita. Jaksan noita alkaa nostella sitä tuota välistä pois. Sinne on meinannut tulla pitkä kampi. Varmaan ei haittais, mutta jotenkin omaa silmää ärsyttää hullu. Tämmöstä tämä on. Tämmönen on niinku tämän näköinen näkymä sillain mettänä on meillä niinku aika normaali. Tosi paljon meillä semmoista, ja sitä ei tuukaan kuin yksi kuitu. Tosi paljon meillä semmoista 1-2 pöllin harvennusta ja keskijärjevät on tosi pieniä. Se saattaa joskus tosiaan olla, kun päivän harventelet siinä, niin oot saanut 150 metriä urraa, että joskus tuntuu vähän turhauttavalta. Ja sitten ajokone kun tulee työmaalle, niin se kerää 2 kuormaan kaikki mitä oot tehnyt siihen, että ei nyt ihan, mutta kyllä 3 kuormaan jo alkaa monesti päivätuotot menemään. Sillä päästään ajokoneessaakin sitten välillä käymään vähän vieraissakin.
En tiedä kuuluuko kameraan, mutta välillä aina vähän niijaa tuo moottori tällä mooaa, kun syöttäjä liikauttaa puomia. Se on se isompi pumppu nyt, niin sitä ei ole vielä saanut säätöihin. Mä en nyt tiedä mistä sitä pitäisi säätää, että sais puomilta pikkusen vielä öljyä pihistettyä pois. Sais ehkä annettua tuonne kouralle enemmän tai sitten se olisi jopa näin hyvä. Sais tuon mooauksen pois, kun se tietenkin ihan turhaa sen tekee, siitä ei ole mitään hyötyä ja se vie polttoainetta ylimääräistä silloin, niin haluan sen sitä pois ja tarvii tosiaan aukasta semmonen lukko noista säävöistä, niin tarvii asentaja puhelimen päähän, että saa sen auki, mutta nyt tiedän mistä se sääjetään, niin jos huomenna on niinkö perjantai, tänään on se vappuko se on, niin huomenna joku vaan on töissä, niin huomenna lähtee. Nyt kyllä. Ton kanssa tekee vähän niinku semmoista, että jos se sahalla tuollain mooaa, niin sitä kun on tottunut, että menee sahaa tietyssä ajassa läpi puusta, niin sitä alkaa niinku ennakoimaan. Ja kun on tottunut, että tuolta näyttää puu, niin ei sitä niinku pää olettaa, että tietyssä ajassa lähdetään liikkeelle, niin jotenkin kun se mooaa, niin ei osaa yhtään nyt ajatella. Mä tiedän, tässä on jotenkin tiukkaa puuta. En tiedä, onko näissä jotakin hiekkaa vai jotakin ketjujakin on mennyt jo. Sinnehän lähti latva mukaan. Hyviä pajuja. Niin hyvää puuta. No tonkin tuo loppuaukko varmaan aika äkkiä käyty läpi. Laskis vaan tuo aurinko. Mulla on enää, olisiko 50 metriä tonne tämän saran päähän, niin pitää sitten kääntyä takaisin. Sais tuo aurinko laskia metän taakse ennen sitä, se on tympiä, kun se matalalta paistaa silmiin, niin sitä ei taho jaksaa kovin kauan kateella. Toki onhan se joinakin päivinähän se on pakko, eihän sille päivällä mitään voi. Ja varsinkin niin keväällä ja syksyllä, kun se matalalta paljon paistaa, niin sehän töijää silmiin tietenkin joillakin työmailla. Mutta harvennuksella nyt vähemmän, kun siinä on aina jotenkin latvaa seassa, niin ei se suoraan paista, vaan tämmöisellä aavalla. Nyt tosiaan moottori sanoo tuolla vähän tympiä. Vähän outo, kun se ei joka kerta sitä tee. Onko tuosta mikä yltää koneeseen, niin tätä nyt tuskin tietenkään tarvitsisi kerätä, mutta kerätäkään, ei myös ole mitään järkiä. Jos tuo menee tuolle tuonne joukkokäsittely
väärälle puolelle tai sitten, että se ei kerää. Sitä ei kannata mun mielestä alkaa edes yrittää asetella vaan. Muuta kuin vaan nykäisee, niin kuin nyttenkin, niin näin nytten kyllä olisi ollutkin tuolla, mutta vähänkään jos siinä on ne riskit, että tulee jotakin välistä pois, niin käy heittämään tuohon. Ja ei se noilla, pelkästään noilla minimirungoilla tai oikeallakin hankalilla se onkin ongelma. Ei se muuten edes tuota yleensä tee. Semmoset puut, mitkä se jaksaa puristaa poikki tai... No, ei näe missä on karsimaaterää menossa. Eli tehtyä päätöstä palataan takaisin hakemaan tuo taimituolta, niin sittenhän se on palattava. ihan turha homma. Tämäkö vielä heitetään tuohon, niin sitten saadaan tuohon vähän... Eikö on siellä vielä yksi kuitu, mutta... Tännekö heitellään pari näitä, niin saa tuonne semmosen tarpeeksi pitkän tyhjän tila, että alkaa saamaan. Kasat tuonne, tuossa on mukaan tämmönen ojan tapainen, ei se kameraan näin, mutta alkaa saamaan kasat tuohon suoraan tuonne penkalle. Mukavampi tehdä, kun saa vaan kaata. Tyylikkäästi tuon tosta puotin ja sitten syötöllä hämmensin sen sekaisin sinne. Siitä vähän risulle tillaa kaikki pikkukepit pois, niin ne ei oo sitten juurineen päivineen pinossa. Ja se siellä on. Sehän jäi kiinni. Lähä sinä ala. Jostakin syystä taaskaan ei mennyt läpi. Tietenkin oli vähän mutkainen tuo tyvi, mutta nyt ihan nuinkaan tietenkään pitäisi mennä. Saisi olla ylisahausta ehkä vähän enemmän. Se on, tässä meillä on ylisahaus tosi tarkkana oltava, jos se sahaa liikaa yli, kun meillä on paljon niin risua ja sitten kun ei ole ennakkoraivauksia, niin sitä on sitä nollaa tuolla seassa, semmoista ihan niin semmoista alle sormen vahvusta risua. Jos se sahaa kovin pitkästi yli siitä puusta, niin tahtoo ketju lähteä, niin se pitäisi olla semmonen optimitilanne, että se vaan käy niinkö sillä just sopivasti vähän kuoren yli. Sen kyllä liian herkälle laittaa, niin se ei sitten taho semmoista mutkatyvipuuta taho saada. Missä kohti mä oot kiinni? No siinähän se. Nyt siellä on niitä kantoja sitten eessä, niin eihän sieltä saa läpi. No. Ei sitä enää vähän jotakin paksuja latvoja on jäänyt, mutta tuo kapenee tuo puu niin hirviän nopeaa. Näin tässä aika... Tällä kylällä tahtoo aina olla vähän semmosia tosi lyhyt latvasia muutenkin nämä puut. Ja olisi täällä tullut tähän sektoriin vielä tietenkin havujakin, niin olisi voinut tehdä tännekin puolelle se havukasan, vaan ei sitä
tai aiemmin on kuvaillut tämmösiä hakkuuvideoita, niin siinä herkästi, jos on semmosia haastavampia paikkoja, niin sitä höpöttelee vaikka mitä tässä, kun sitä yrittää perustella, että miksi teki jotakin. Ja näin, niin siitä ei kannata välittää, vaikka tässä jotakin tyhmääkin sanois, tai yleensäkin sanoo sitä varmaan aina jotakin tyhmää, mutta tyhmempää kuin normaalisti. Eikä tälle oo kaveri. Ei sille oo. Tuossahan on kyllä kaveri. Eihän tuosta tuu mitään kuituja. Niin siinä on oikeastaan toinenkin. Otetaan tuo koivukin samaan kouraan. Ja saadaan ensin mänty ja siirrytään vähän tuohon, niin saadaan koivumatta. Joku kataja siellä yrittää nyt. Saadaan se poikki siitä. Tämmöstä räpiimistä on minun hakkuut. Näitä videoita tuskin aivan mitenkään mahdottomasti. Kyllä näitä, jos on tämmönen hyvä ilma, että se näyttää kamerassa siistille, niin kyllä näitä sillä pikkupätkiä voi, mutta semmoista varsinaista semmoista mitään niin vaikka tunnin hakkuuvideoa, niin epäilen, että tulisin koskaan tekemään, jos ei sitten ole semmonen paikka, että siinä on jotakin erityistä, että sais jotakin asiaa näytettyä tai jotakin semmoista hauskaa tai jotakin tämmöstä, niin perushakkaaminen tosiaan itelle ei enää oo semmonen juttu. Ja tietenkin kun itelle tätä YouTubea vähän niinkö tekee, että haluaa tehdä semmosia videoita, mitä kattosin itekin, niin tulee sitten ajateltua ne kuvauksetkin sillä lailla, että mitä niin haluaisin katsoa. Silloin mä yritän leikata. Ja just siellä niin joku remonttivideot saattaa olla vähän pitkiä, kun itse taas niin tykkään nähdä joka ikisen nippusitteen katkaisuja tuolla. Mä tykkään katsoa sen tyyppisiä striimejä ja sitten videoita. Nyt oltiin tehdä. Veili oli tullut, ei noista tule mitään kuitu. Niin tykkään katsoa semmosia, missä ihan nippeli kerrallaan pureta ja touhuta ja selitetään, niin itellä sitten saattaa tulla sillä, mutta jos joku on eri mieltä, niin sen saa sinne kommentteihin laittaa. Ja mulla on editointihommakin niin alussa, että en mä niin oikein vielä mä en osaa oikein edes käyttää kaikkia, mitä siinä ohjelmassa on. Että vähän semmoista testailua vielä, että juttu kerrallaan käydä läpi, että mikä on mahdollista ja mikä ei. Ja sitten tuossa oli mun siinä, mitä mä käytän, niin siinä on yllättävän paljon semmoista maksullista sisältöä, että tässä maksaa joku vuosimaksu, niin en ainakaan vielä maksa sitä. Se oli kuitenkin ihan merkittävä maksu, mutta muuten tuo ohjelma on sillä ihan mukava käyttöinen, että se oli muistaakseni ihan suomen kielellä. Enpä nyt muuten hoksaa varmaksi sanoa, että se on suomen kielellä, mutta ainakin sitä oli helppo käyttö. Pikkusen on etsimistä, että mistä mikäkin, mutta aina kun löytää, että mistä tietynlaisia asioita löytyy, niin sen on kyllä sitten oppinut tosi hyvin. Oppinut tosi hyvin ja löytää automaattisesti seuraavalla kerralla. Mä oon vaihe kerrallaan alkanut sitä harjoittelemaan. Voisitko irrot? No niin, mä niin tykkäisin, jos... No niin. Tuon puskan mä vielä tosta kaajan ja sitten mä laitan kameran kiinni. Jos on tuolla lailla risut yleensä, mä haluan ne, ehkä tällä lailla on tuonne isompi runko ja tuolla risut, niin mä haluaisin ottaa se sillä, että se jää tonne syöttörullien väliin nuo pikkupuut, että mä saan ne tänne risuläjään, mutta saa ne tälläkin. On tämä vähän hiasta. Ja vielä hittaampaa, kun alkaa näyttämään, niin ja ne on sen verran kuitenkin kiinni siinä, että ne ei... Tämä muistuttaa itse, että muistan leikata tuo pois.
Sehän meni hyvin. Saapa nähdä miten jytisee tuossa kamerassa, se on rauhassa kiinni tuo kamera, siinä on mitään kumia välissä, niin saattaa olla, että pienetkin kolinat kuuluu. Tästä mä en Jontikassa tykkää. Tässä on tämä manuaalinen tiltti, eli kun se on niinku normaalisti toimii näin, ylös alas, niin sitten tämä manuaalinen on tämmönen tosi niinku kovaa käyttää, että mun vähän heiluu koko ukko täällä mökissä, kun se puistelee niin hullun. Tässä meidän hommassa se on niinku, on pakko käyttää paljon, kun jos sulla on risunippu, joka on kallella ja nää sahaat sen sillä, että nää väännät, että pystyy sitä, niin ketju lähtee. Että tässä aina mennä sillä, jos oikein semmosia jotakin pajupuskiakin sahaa, niin niitä ei saa pakottaa kovin kauheasti, että se on niinkö. Saanko tuosta teettyä tuo 16 männyn vierestä sillä, ettei tehdä minkäänlaista jälkiä tuohon männyt. Tadaa! Tuommoisiakin on kivaa kokeilla. Joskus harvennuksellakin, jos sulla on puut molemmat, jotka lähtee, semmoiset oikein lähekkään kasvavat, niin se on niinku mukava ottaa semmonen haaste ja kokeilla, varsinkin jos ne on oikein kiinni toisista, millä taktiikalla niinku lähtisit ottaa. Ja kun molemmat on poistuvia, niin voit kokeilla vähän vauhtiakin siihen sitten, että itse ainakin tykkää sillä lailla aina vähän haastaa ja aina oo oikeastaan niitä tehnyt, niin joskus sitten kun semmoista oikein tihiää mettäkin tekee, niin sitä on selvästi hyötyä. Ja välillä mä sahaan vähän hassuun suuntaan näitä, niin kamerassa ei välttämättä näy, mutta tuolla on kaikenlaista pattia ja kaikkia tuolla, niin mä haluan ne matalaan kantoon ja sitten en tietenkään halua sahata semmoiseen pattiin, niin mä pienet rungot tämmöset, niin mä otan haltuun tällä tiltillä ja pian pystyssä sitten ja pyöräyttelen vaan. Ei välttämättä ole taloudellisin tapa, mutta itse tykkää sahata matalat kannot. Ja tietenkin käyttää mahdollisimman vähän ketjuja. Siellä lähti joku juurakko mukaan, niin se pitää meillä vähän kauemmas risuukasasta heittää tuolla lailla. Ja sitä alkaa tulla pitkä hakkuuvideo, kun mä maltan lopettaa. Nyt on kyllä niin hyvän näköinen pikkurisun puska, että tämähän meillä on pakko sahata ja puottaa ketju. Eli ensin mä sahasin läpi, niin tietoisesti annoin kouran kaatua. Kävin vaan näppäämässä ne ensimmäiset poikki, kun sillä on hirviä väännätys ja sitten nostin tiltin uudestaan pystyyn ja piin pystyssä ja sahasin loppuista läpi. Eli niin tuommoisia, jos ajattelee tuota laippaa tuohon suhteessa, niin nuo aika herkästi vänkää tuonne ketju ja laipan väliin, jos sillä on, mutta sitä kerran hakattiin semmonen joku varmaan 5 hehtaarin peltoaukko, mikä oli ihan semmoista puskapajua ja jotakin leppää ja tällä, niin siinä tuli kyllä kokeilta, että miten se ketju lähtee ja miten se pysyy.
Joo, sehän alkaa pimeys olla tullut tänne työmaalle ja ei oo mitään hurjan järiää tämä mettä. Ja tässä jännä semmosia menee tämmösiä muutamia taimijuotteja vaan, mistä en mä tiedä välttämättä kannattaisiko näitä kerätä, mutta semmosia vähän korkeampia niin ei tässä paljon oo, mutta ajattelin, että otan tästäkin videon, kun on jotenkin niin järjän näköistä metsää. Mä oikea kangasmännikkä tämmönen siisti. Joo, sepä oli semmonen reilu 8 tunnin työpäivä. Siinä oli 9 tuntia kaikkinen huoltoineen kaikkinen, mutta taas kotimatkalle päästiin ja mettähän oli aika pientä. Siellä kun eteni sitä aukkua, niin kylläpä tahto siellä kopissa polvet olla puitten latvojen yläpuolella. Että aika pientä, mutta pakkohan ne on nuokin jollakin raivata, että jos siihen jotakin aiotaan rakentaa, niin kyllähän ne puut on sitä pois saatava. En mä niitä pienimpiä toki ottanutkaan, mutta semmoset mitkä koko puuksi nyt kelepaa, niin niitä. Ja kyllähän se joku ainespuukin aina väliin löytyy. Se on joskus tuommoistakin on tehtävä. Eikä silti ite kyllä oikeastaan kaikki tommoset erikoisemmat keikat, niin ne vielä maistuu, että semmonen ihan perusharventaminen ei välttämättä enää ole niin. Niissä ei niin mielenkiinto pysy hyvin, mutta kyllähän niitäkin kuitenkin tehdään. Joo. Eihän siinä. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään seuraavassa.